Rauhankirjojen esittelyn jatkua videosarjassa. Viides Mooseksen kirja eli Deuteronomio tulee, tai siis kirjaimellisesti käännettynä suomennettuna se tarkoittaa toista lakia. Luvuissa 1 synnit, joista sitten seuraa se kirous, joka sitten rikkoo tavallaan niin kuin Mooseksen lakit. Ja luvussa 28 sitten luetellaan kuuliaisuuden, Jumalan tottelemisen ja sitten tottelemattomuuden seuraukset. Kuuliaisuuden seuraukset, tottelemattomuuden seuraukset, jotka sitten järkyttävää tavalla toteutuvat. Ja että 67 vuodesta 28 on siteerattu. Puhutaan juutalaisten kärsimyksestä, erityisesti sitten toisen maailmansodan aikana. Aamulla sinä sanot, jospa olisi ilta ja illalla jospa olisi aamu. Sellaista pelkoa sinä tunnet sydämessäsi ja sellaisia asioita sinä näet. Kehottaa tai kehotti juutalaisia noudattamaan tätä. Ja uudelleen tuossa että jakeessa 15. Katso, minä panen tänä päivänä sinun eteesi elämän ja hyvän, kuoleman ja pahan. Luvussa 31 jo Mooses sitten asetti Joosuan jälleen seuraajakseen. Mooseshan ei sen takia, koska hän lankesi lyömään kalliota, joka itse asiassa oli Kristuksen vertauskuva tai ilmentymä kahdesti, eikä kuulu vaan sille liittosoistuille ja kapinoiviin kohtalaisiin. Sen takia, ja ehkä osittain myös niin sen takia, että Mooses edusti enemmän lakia kuin armoa. Ei saanut tämä jälkimmäinen näkemys äidinisäni Tapio Nousiasin kirjasta Joosuan kirja seurakunta tai Joosuan kirjan laulussa. Ja sitten Mooseksen laulu luvussa 32 alkaa näillä sanoilla jakeessa 1-4. Kuunnelkaa taivaan, kun minä puhun, ja huukoon mahdollisuudensa. Sateena pisaroikoon opetukseni, kasteena valukoon puheeni, niin kuin pisarat tuohikolle niin kuin sadekunnalla. Sillä minä julistan Herran nimeä. Ylistäkää meidän Jumalamme suuruutta. Hän on kallio, hänen tekonsa ovat täydelliset, kaikki hänen tiensä ovat oikea. Hän on uskollinen Jumala, vääryyttä hänessä ei ole, hän on vankuskas ja oikea virhe. Ja sitten luvussa luvun jakeessa 48-52 Mooses saa luvan katsella Nebon vuoren huipulta Kanaanin maata, siis luvan maata. Luvussa 33 Mooses siunaa Israelin ja siinä
mieltäsi ja sanoi, hävitä heidät. Näin Israel asui turvassa Jaakobin äänen erikään viljan ja viinin maassa, jonka taivasti kiukkuu kaste. Onnellinen olet sinä Israel, kuka on sinun kaltaisesi? Sinä olet Herran pelastama kansa. Hän on sinun kilpesi ja avuksi, sinun miekkasi ja kunniasi. Sinun vihollisesi mielistelevät sinua ja sinä tallaat heidän kulttuuriaan. Ja sitten luvussa 34 kuvataan, miten Mooses nousi Nebon vuorelle Pisgan huipulle vastapäätä Jerikoaan ja sai sitten nähdä koko tämän luvattu maahan aina Välimereen asti. Ja Mooses sitten kuoli siellä jakeessa 5 ja Herra hautasi hänet Moabin maassa Laakson, joka on vastapäätä Peen Peoria. Mutta sitten ainakin Mooseksen 5. Kirjan kirjoittamiseen mennessä ei kukaan ole saanut tietää hänen hautapaikkaansa. Ja luvussa 7 todetaan, että Mooses on huolissaan saanut vahvittaa. Ja jakeissa 10-12 luetaan seuraavaa. Mutta Israelissa ei enää nousu yhtään sellaista profeettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra oli tekemisissä kasvoista kasvoista. Ei ole ollut ketään, joka olisi tehnyt sellaisia tunnustekoja ihmeitä, joita hän Herran lähettämällä teki Egyptin maassa Faaraalle ja kaikille hänen palvelijoilleen sekä koko hänen maalle. Ei ketään, jolla olisi ollut niin suuri voima, joka olisi tehnyt sellaisia suuria ja pelottavia.